Ciao! Tervetuloa uuden videon pariin. Mut on pudotettu niin monta kertaa nyt, että mä en halua vaan pudota tällä kertaa kiinni. Mut joo. No nyt mulla on speedi, niin mä saatan jopa selvitäkin. Mut joo. Eli tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä tosiaan haluaisin puhukin jopa aiheesta, joka koskettaa minua sisältä hyvin paljon. Miten sä onnistuit? Saaneen kysyä. Ja kysyn Creeperiltä, koska se välillä tekee tolleen. Tyhmästi, että se kuolee. Se syyttää mua sit. Oh, nice. Mutta siis aiheena oli se mun uudet channel artit, jotka kukaan ei ole lupautunut vielä tekee. Ja just sä siellä ruudun toisella puolella voit olla se onnekas, joka saa tehdä mulle channel artit ja pääsee joka videon deskiin. No, niin. Siinähän se olikin. Voimme jonkun showtinkin saattaa tehdä, mut tuskin siitä mitään apua, koska no, mun kanava. Mutta siis joo. Sama kai se mulla. Teinkö mä showtin, eihän mä siinä kuole. Tosta vähän staffia pää. Olisiko tossa ollut housu? Hetki, onks tossa Trina? Nice. Onks tää pikki? Power 3. Power 3. Power 3. Yes, Trina. Power Rangers. Very professional. Oh god. No, please, don't. Fuck off. Se meni ihan hyvin se fight. Ei oikeesti. Mä kusen sen ihan totaalisesti. Ei sieltä tule joku sitä vasta. Tai takaa. Se yrittää tulla cleanaan meijä. Ja nää fightti. Jos mä itseasiassa kyllä tuun kuole. Ja sama mitä tapahtuu, niin mä kuolen tässä. Antakaa mulle vähän Technobladea. Eikö he? Okei. Well played. Okei, tää oli ensimmäinen matsi tälle videolle. Nähdään toisen matsin parissa. Eli ciao ja tervetuloa toisen matsin pariin. Pelataan tap-L-packillä tätäkin. Ja joo, tää on toinen matsi tosiaan. Ja joo, vähän muuttu packia asetukset tossa välissä. Ja tää on heti seuraava, että niin. Alkaa käydä vähän tylsäksi, kun se tuntui niin hitaalta se peli ja tälleen. Se ei oo kovin kiva pelata kovin hitaasti, joten jätän väliin. Tääpäs näin. Noin, katon heti toimi. Miksi sä käyttänyt sen miakka, jos sillä semmonen kerta oli? Ehkä se oli vaan idiotti. En tiiä, koittaa se joku tekosyy sille. Se on vaan idiotti ihminen. Okei, okay, hyvä. Perfect. Noin, mennäs. Olet saatanan ihmispersä. Hetkinen, miksi mä oon noin lovi? Ouch. Mistä mä jäin noin loviks? Mä en ole niinku tosta. Eihän toi tehnyt melkein mitään damagea muuhun.
Kuitenkin silloin tuli joku strenaatu yli. Kombo. Lievä kombo. Okei, toi tonne midiin päin kun katsoin, niin mulla on aika ihan hirveästi. Rip. Se oli aika hyvä kombo. Mut katsokaa, kun katsotaan taaksepäin, niin ei laga yhtään melkein. Pitäis tonne midiin mennäkin. Itse asiassa ei. Mä olisin fightata jotenkin toisinpäin. Mä en tiedä, miksi mut toi midi lagaa hirveän paljon mulla. Hei, sillä on samanlainen skin kuin mulla. GG. GG. Mitä siinä lukee? Mitä se kirjoitti? Ennen kuin se kuoli. Ihan varmaan kirjoitti tätä. Ihan sama. Nähdään kolmannen matsin parissa. Wow. Ciao ja tervetuloa toiseen EU:n kolmannen matsin pariin. Vitsi mun silmät näyttää aika derpiltä, koska tää on derppi. Mut anyway. Tervetuloa tosiaan ja jos tykkäät, tehtäkää tykkäys ja... mä en keksi mitään. Otetaan vähän tavaraa tästä. Nice. Koska mennään äkkiä midiin päin. Harmi, että me ei saatu housuja, koska Insaneissahan ei voi saada midistä housuja. Paitsi kun tappaa ihmisiä. Ja niiltä puttoo housut. Jollasta. Kun ne tappaa. Loogista. Aina kun sä tapaat ihmisiä, sieltä puttoo housut jollasta. Tosi loogista. Loogisuuden multihuipentuma oikein. Yhdellä videolla. Ja se ei oo mun video. Nice. Se on aika lovi täällä varmaan. Mä oon yllättynyt siitä, että se ei ollu ees kuollut. Niin. Aika turha tavara. Näin niinku loppujen lopuksi. Gef. Jää turha se chunkkaakaan play turhaa. Tuolla jatkalla on strena varmaan vielä hetken. Kerkäsi just siitä välistä. Hirveen nopea menee speedillä. GG. Joo. Kiitos kun katsoit tätä videon, jättäkää tykkäys jos tykkäsitte. Mulla ei ole tällä videolla oikeastaan muuta, se on seuraava videosta. Ciao.